Brum brum brum. Ne pois siitä. Se järveen se kontteri meni pois siitä ja mä sinun perässä. Oho. Poliisi, nyt paha. Oi, sakkoja perkele, nyt tulee elpaamaan. Joo, korttirekisteriote. Siitä kaikki paperit, ota lisää paperia tosta punaisia papereita, pieniä punaisia papereita. Mitähän sä haluat? Kyllä 2, mitähän sä haluat ääreistä? Äkkiä pois. Jahas poika, mikä täällä köypädässä tämmönen laatikko, ettei se vaan mikään kamera, mitä ne osoittaa tonne eteenpäin tuolla tossa näkyy. Mikä se on? Ettei vaan ois mikään kamera, ettei tuu tänne nyt meitä kuvailemaan. Ei vaan siellä. Kato mieleen. Kuhan ei vaan mikään kamera. Kuhan ei vaan tuu kuvailemaan tänne, kun pysäytänään ton kaverin kanssa niitä autoja. Kyllä me hidän uuden joukkueesta saadaan. Jou. Kato tänne. Tuu katsoo tämän kaverin toinen siellä tekee tän laatikko. Laatikon päässä. Joo, kuvaa tota. Hän menee niin haistamaan kaveria pois.